Haasteena tänään on Present Truth, katu uskottavasti. Tässä vähän apuja siihen, miten voi olla olemisessa, elämisessä ja tekemisessä Present Truth esillä. Tämmöiset käsitteethän helposti hukkuu tavallisen elämän alle ja nyt mennään oikein kadun alle pohjille. Otetaan esimerkiksi sapatti, pyhäkkö, Jeesuksen tulo ja kuolleitten tila. Mistä löytyisi sisältöä, mitä kertoa sitten muillekin? Sapatissa on mukana yksilön arvo, vastuu, vapaus, lepo ja yhteisöllisyys. Kalervo Aromäeltä saimme nämä tietää. Yksilön arvo näkyy luomisessa, vastuu oikeudenmukaisuudesta tulee sapatin myötä, vapaus teoista, lepo valmissa työssä ja yhteisöllisyys, sillä sapatti on juhlaa ihmisiä luomakunnan kesken. Voisiko nämä samat käsitteet olla mukana näissä muissakin totuuskysymyksissä? Haluamme täyttää yhdessä ryhmämme kanssa näitä. Kyllä, kaikkiin löytyi hyvää täytettävää. Ja tämä oli todella mielenkiintoinen matka Jumalan ajatusmaailmaan. Ja tämän myötä saimme koko taulukon täyteen ja ajattelin, että tätä voisi pitää vaikka saarnana sillain niin päin, tai saarnasarjana niin, että menisikin vaakasuoraan. Pyhyisin yksilön arvosta, sapatin, pyhäkön, Jeesuksen tulo ja kuolleiden tilan kautta. Onko rakkaus mukana näissä? Eikö rakkaus ole sentään tärkeämpi kuin joku näistä käsitteistä? Aloin merkitä punaisella kaikkia niitä, joissa on rakkaus jollain tavalla mukana. Jumalan rakkaus, haaste meidän rakkauteen ja kaikki sisältyvät rakkauteen. Tämä on kertakaikkinen näkymä Jumalan rakkauden maailmaan tämä asia. Entäs sitten risti? Eikös pelastus ole kuitenkin tärkeä asia? No ihan suoraan ajatellen pelastuksesta puhuu ainakin nämä 5 juttua. Ja muutkin löytyy totta kai sieltä vähän mutkan takaa. Eli rakkaus ja pelastus, lunastus on tässä mukana myöskin näissä kaikissa asioissa ihanalla tavalla. Tämä oli tuolla näkymä Jumalan maailmaan, joka kuitenkin on se, joka kannattelee niin meitä, jotka koitetaan hänestä kertoa, että sitten koko maailmaa. Tervetuloa vaan Jumalan ihanaan maailmaan.